Jeesus tuli Jerikoon ja kulki kaupungin halki. Siellä asui mies, jonka nimi oli Sakkeus. Hän oli publikaanien esimies ja hyvin rikas. Hän halusi nähdä, mikä mies Jeesus oli, mutta ei pienikokoisena ylettynyt kurkistamaan väkijoukon takaa. Niinpä hän juoksi jonkin matkaa edemmäs ja kiipesi metsäviikunapuuhun nähdäkseen Jeesuksen, joka oli tulossa sitä tietä. Mutta tultuaan sille kohtaa, Jeesus katsoi ylös ja sanoi, Sakkeus, tule kiireesti alas. Tänään minun on määrä olla vieraana sinun kodissasi. Sakkeus tuli kiireesti alas ja otti iloiten Jeesuksen vieraakseen. Kun ihmiset näkivät tämän, he sanoivat paheksuen, syntisen miehen talon hän otti majapaikakseen. Mutta Sakkeus sanoi Herralle kaikkien kuullen, Herra, näin minä teen. Puolet omaisuudestani annan köyhille, ja keneltä olen liikaa kiskonut, sille maksan nelinkertaisesti takaisin. Sen kuultuaan Jeesus sanoi häneen viitaten, tänään on pelastus tullut tämän perheen osaksi. Onhan hänkin Abrahamin poika. Juuri sitä, mikä on kadonnut, ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan. Niille, jotka olivat tätä kuulemassa, Jeesus esitti vielä vertauksen, koska hän oli jo lähellä Jerusalemia. Ja monet luulivat Jumalan valtakunnan ilmestyvän aivan kohta. Hän sanoi, ylhäinen mies lähti matkalle kaukaiseen maahan saadakseen siellä nimityksen kuninkaaksi ja palatakseen sitten takaisin. Hän kutsui luokseen 10 palvelijaansa, antoi heille kullekin kultarahan ja sanoi, käyttäkää näitä parhaanne mukaan, kunnes minä palaan. Hänen maanmiehensä kuitenkin vihasivat häntä ja lähettivät hänen peränsä lähetystön sanomaan, me emme tahdo sitä miestä kuninkaaksemme. Mies palasi maahansa kuninkaana. Tultuaan hän kutsutti palvelijat luokseen kuullakseen, kuinka tuottavasti kukin oli saamaansa rahaa käyttänyt. Ensimmäinen tuli hänen eteensä ja sanoi, Herra, antamasi kultaraha on tuottanut 10 lisää. Kuningas sanoi hänelle, mainiota, olet hyvä palvelija. Koska aivan vähässäkin olet ollut uskollinen, saat hallintaasi 10 kaupunkia. Toinen tuli ja sanoi, Herra, antamasi kultaraha on tuottanut 5 kultarahaa. Hänelle kuningas sanoi, sinut minä panen hallitsemaan 5 kaupunkia. Mutta kun seuraava palvelija tuli, tämä sanoi, Herra, tässä on antamasi kultaraha. Olen säilyttänyt sitä liinaan käärittynä. Minä pelkäsin sinua, koska olet armoton mies. Sinä otat, mitä et ole talteen pannut, ja leikkaat, mitä et ole kylvänyt. Kuningas sanoi hänelle, omien sanojesi mukaan minä sinut tuomitsen. Sinä kelvoton palvelija. Sinä siis tiesit, että minä olen armoton mies, että otan, mitä en ole talteen pannut, ja leikkaan, mitä en ole kylvänyt. Miksi et sitten vienyt minun rahani pankkiin, niin että olisin palattuani voinut nostaa sen korkoineen? Kuningas sanoi vieressään seisoville miehille, ottakaa häneltä raha pois ja antakaa se sille, jolla on 10 kultarahaa. He sanoivat, Herra, hänellä on jo 10 kultarahaa. Mutta hän jatkoi, jokaiselle, jolla on, annetaan, mutta jolla ei ole, siltä otetaan pois sekin, mitä hänellä on. Mutta nuo viholliseni, jotka eivät tahtoneet minua kuninkaakseen, tuokaa heidät tänne ja teloittakaa heidät minun edessäni.